No mutta moikka vaan katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videota, jossa puhutaan aika henkilökohtaisesta aiheesta, nimittäin mun peliaddiktiosta. Roni, mitä ihmettä, onko sulla joku peliaddiktio? No itse asiassa, jos ollaan rehellisiä, niin mä en oo ees varma. Mä en ees tiedä, että onko semmoista ylipäätänsä olemassa. Ja siis ei, nyt ei puhuta mistään uhkapelaamisesta, niiden kanssa mulla ei ole koskaan ollut mitään ongelmia, vaan puhutaan tietokonepelaamisesta. Nimittäin niiden kanssa, ainakin mun mielestä, mulla on addiktio. Mä oon käytännössä mun koko elämän ajan pohtinut sitä, että onko mun pelaaminen paha asia vai hyvä asia, ees jollain tasolla. Etenkin sen takia mä oon miettinyt sitä, kun mun vanhemmat on ollut siitä niin huolissaan ja jatkuvasti mulle tulee nykyäänkin viestejä vanhemmilta, että mitä mun pitää tehdä, kun meidän Ville, se ei tee mitään muuta kuin pelaa Fortnitea tai jotain muuta peliä. Ja kun mä oon saanut tommosia viestejä, niin ei mulla ole ollut mitään hajua, että mitä mun pitäisi vastaa niihin, että sano sille Villelle vaikka, että muista käydä myös koulua, kun pelaat, tai sano sille Villelle, että nyt lopeta se pelaaminen, vai mitä pitäisi sanoa? En mä tiedä. No, käydään kuitenkin tähän alkuun läpi mun pelihistoria, että mitäs pelejä se teidän Roni-poika on oikein elämänsä aikana pelannut. Mä olin muistaakseni 5-vuotias, kun mä sain mun ensimmäisen tietokonepelin. Se oli semmonen Tony the Tiger muropakettipeli, kun silloin kaikissa muropaketeissa tuli mukana CD-levy, missä oli joku peli. Ja ai että, mä edelleenkin muistan sen, kun mä sain sen CD-levyn laitettu sinne tietokoneen sisään ja pääsin sinne pelien maailmaan. Jo silloin 5-vuotiaana mä pystyin pelaamaan niitä pelejä vaikka 10 tuntia putkeen. Siis kirjaimellisesti lapsena mä joskus pelasin niin paljon pelejä, että mä nukahdin siihen tietokoneen näppäimistölle, kun mä olin vaan niin puhki. Ja edelleenkin nyt kun mä oon 25 vuotta, eli siis 20 vuotta myöhemmin, edelleenkin mä pystyn pelaamaan tietokonepeliä vaikka 10 tuntia putkeen, koska se on niin kivaa. Sit 8-vuotiaana mä sain semmosen pelin nimeltä Age of Empires 2, joka oli kans niin hyvä peli. Sitäkin peliä mä pelasin ihan loputtomasti, kunnes mun vanhemmat otti sen CD-levyn ja leikkasi sen saksilla keskeltä sen takia, että siinä pelissä oli väkivaltaa. Eli toisin sanoen siinä oli 2 pikseliukkoa, jotka löi toisiaan ja sit kun toinen kuoli, se vaan katos. Kyllä mie sanoisin, että nykyään on pikkasen väkivaltaisempia pelejä, mutta okei, se oli varmaan K15 peli silloin ja mä olin 8, niin ehkä mun ei kuitenkaan tarvinnut sitä pelaa. Ja sitten mun elämä muuttui ihan totaalisesti, kun jonkun piti tulla ja kertoa mulle, että on olemassa semmosia pelejä kuin nettipelit. Wow, mitä ne oikein on, Roni? Ensimmäisenä totta kai mä rakastuin semmoiseen peliin nimeltä Habbo Hotel, mistä mä oon aika paljon puhunutkin täällä kanavalla. Se oli semmonen virtuaalinen todellisuus, missä mä olin cool, kun oikeassa elämässä mä olin ujo ja nössö, niin sit Habbo Hotelissa mä olin semmonen, voi vitsi toi Johnny93, se on niin hyvä tyyppi. Koska siellä Habbon maailmassa mä uskalsin olla oma itteni, mitä mä en oikeassa maailmassa uskaltanut olla, koska se on pelottavaa. Et niinku siihen aikaan, jos multa oltais kysytty, että haluuks mä elää koko loppuelämäni Habbo-todellisuudessa vai oikeassa elämässä, niin mä olisin varmaan valinnut Habbon. Sitten totta kai tuli myös pelattua semmoista peliä nimeltä RuneScape, joka on semmonen taikamaailma, missä sä voit tehdä käytännössä ihan mitä tahansa. Taistella kaikenlaisia örkkejä vastaan, taistella muita vastaan, tehdä kakkuja, tehdä taikoja, vaikka kalastaa. Mä muistan semmosen ajan yläasteelta, kun mä heräsin aina 10 aamuina 2 tuntia ennen koulua, sen takia, että mä kerkesin käydä kalastamassa RuneScapessa. Niinku mitä ihmettä, Roni? Miten kalastaminen videopelissä voi olla niin hauskaa? No, sen takia, että siitä sai levelleen, kun kalasti paljon kalaa, niin koko ajan pääs kehittymään korkeammalle ja korkeammalle, ja siihen addiktoituu tosi helposti. Ai että, ja sitten tää seuraava peli, se oli niin addiktoiva, että mä en pystynyt olla edes 5 sekuntia ajattelemat sitä peliä. Tää peli käytännössä niinku hallitsi mun elämää, ja tän pelin nimi on kiekko.tk. Mä veikkaisin, että etenkään nuoret ei oo kuullu kiekko.tk-pelistä, se on tämmönen suomalainen virtuaalinen jääkiekkopeli, joka näyttää todella yksinkertaiselta, mutta se onkin se hienous siinä, että jos sä haluat olla siinä hyvä, sun pitää olla tosi hyvä hiiren kanssa ja joukkuepelaamisessa. Ja tähän peliin, kuulkaas, mä käytin niin paljon aikaa, siis varmaan tuhansia tunteja, ja ennen kaikkea tää peli, jos joku, se meni tunteisiin. Siis mä menetin niin monet yöunet tän pelin takia. Koska tässä pelissä oli joukkueet ja joukkueilla oli omat ranking-pisteet, jos joukkue voitti, se ranking-piste nousi ylöspäin, jos joukkue hävisi, niin se ranking-piste laski. Ja sit jos mun joukkue hävisi vaikka 3 matsia putkeen, niin mulla meni koko päivä pilalle sen takia. Mut Roni, se on vaan peli. Minkä takia sul menee hermot pelin takia? It's only a game. Why you have to be mad?
No, niin on jalkapallokin peli. Ja jos jalkapallossa häviää matsin, niin silloinko saa harmittaa, mutta ei silloin kun häviää tietokonepelissä. Ehdottomasti kaikista pahin asia kiekkoteekossa oli se, että siellä oli pakko olla. Joka ikinen päivä siellä piti olla paikan päällä, että joukkue pääsi pelaamaan yhdessä. No, kuitenkin sitten vielä kiekkoteekoon jälkeen mä pelasin Battlefield 3 ja 4 ja kaikenlaisia Call of Dutyjä, kunnes sitten vielä tuli yksi peli mun elämää, mitä mä yritin niin paljon vältellä, mutta lopulta mä kuitenkin latasin sen ja sen pelin nimi on League of Legends. Boy, I think he's in the bed. Oh, Faker may be in trouble here, Deathmark. Tries to clean it up for Ryu. Oh, look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that? Ja ne, jotka ei pelaa kyseistä peliä, eivät tajuneet viime klipistä yhtään mitään. Siis se peli on maailman paras peli. Ihan mitä tahansa sanotte, niin te olette väärässä. League of Legends on kaikista paras peli, joka on samaan aikaan niin huono juttu, nimittäin mä voisin pelaa sitä peliä vaikka 2 päivää putkeen nukkumatta. Ei mikään ongelma. Okei, no ei puhuta kuitenkaan enempää League of Legendsista, vaan puhutaan siitä, että mitä positiivisia ja negatiivisia asioita pelaaminen tuo ihmisen elämään. Aloitetaan vaikka eka niistä positiivisista asioista, koska ne on paljon kivempia. Ensinnäkin pelien kautta saa kavereita. Mä oikeastaan pidän mun parhaisiin kavereihin yhteyttä eniten pelien kautta. Ja me ollaan pelattu yhdessä kaikenlaisia pelejä varmaan 5-10 vuotta putkeen. Et niinku ilman pelejä mulla ei olisi niin hyviä ystäviä kuin mitä mulla on. Toinen hyvä juttu pelaamisessa on se, että oppii käyttämään paremmin tietokonetta. Esimerkiksi jos sä pelaat jotain peliä, missä on joku vaikea taso ja sä et pääse sitä läpi, niin sit sun pitää vaan oppia löytää tietoa netistä, että miten sä pääset sen läpi. Joka on nykymaailmassa todella tärkeä taito, koska nykyään sä voit oppia netistä ihan mitä tahansa. Ja sitten vielä kolmantena positiivisena asiana, mä en olisi tässä tällä hetkellä kuvaamassa tätä videota, ellei mä olisi pelannut niin paljon pelejä. Koska, niin kuin varmaan tiedätte, mun tubettaminen lähti siitä liikenteeseen, että mä tein pelivideoita. Et sinänsä tää mun peliaddiktio työllisti mut, joka kuulostaa aika hyvältä addiktiolta. Okei, no mut sitten ne huonot puolet pelaamisessa. Mä muistan, kun mä olin varmaan 12 ja mun vanhemmat vaihtoi meidän tietokoneen salasanan sen takia, että mä en pääsis pelaamaan, koska mä en tehnyt mitään koulujuttuja tai käynyt ulkona, mä vaan pelasin. No, itse asiassa mä päätin kokeilla, että mikä se uusi salasana oikein on, minkä mun isä laittoi siihen tietokoneeseen. Mä laitoin näppäimistöön ASDYKK ja painoin Enter ja se mun ensimmäinen veikkaus, se oli oikein. Hackerman. Niinku, iskä, jos katot tätä videota, niin vaiha salasanaa nimittäin ASDYKK, se on aika helppo. Ja mä muistan ne lukuisat yöt, kun tuli valvottua 3 tai 4 tai jopa 5, kun pelas vaan kavereitten kanssa ja sit joku aina sanoi sen, että no, pelataan vielä yksi peli ja sit kaikki muut oli, että no, mä olin menossa jo nukkuun, mut okei, kerran kun sä sanot, niin pelataan vielä yksi. Ja sen jälkeen yksi ja sen jälkeen yksi ja sen jälkeen yksi. Mut vaikka seuraavana päivänä väsytti, niin oli se kuitenkin hauskaa. Että jos puhutaan niistä pelien negatiivisista puolista, niin ensimmäisenä on se, että ne on todella addiktoivia ja niistä tulee enemmän ja enemmän addiktoivempia. Koska muuten, jos peli ei ole addiktoiva, niin miksi porukka pelaa sitä peliä? Ne menee sitten pelaa jotain toista peliä, joka on addiktoiva. Etenkin pelit, missä on joukkueita tai klaaneja, sun on vaan pakko olla silloin paikan päällä pelaamassa kuin muutkin on, joten silloin se peli kontrolloi sun elämää eikä päinvastoin. Pelit on myös monelle, kuten mulle, paikka paeta kaikkia elämän haasteita ja stressejä sun muita, mut sekin on vähän ongelmallista, että jos aina pakenee pelien maailmaan silloin, kun oikeassa elämässä pitäisi tehdä jotain, niin sit kun sä tuut sieltä pelien maailmasta takas, ne ongelmat on tullut vaan entistä isommaksi sen takia, että sä et ole tehnyt niiden eteen mitään. Mä oon itse yrittänyt vähentää mun pelaamista sillä, että mä oon laittanut sääntöjä itselleni, että mä en saa pelaa vaikka ennen kello 9 illalla. Mut sit mä oon kuitenkin huomannut, että mä huijaan itteeni sillä, että mä katon sitten paljon pelivideoita, joka ei oo pelaamista silleen virallisesti, mutta mä niinku sanon itselleni, että okei, mä en pelaa tänään 2 tuntia, mutta mä kuitenkin katon 2 tuntia videoita liittyen siihen peliin. Niin onhan sekin pelaamista silleen tavallaan. Huhhuh, kyllä nyt on tullut paljon puhuttua pelaamisesta. Siitä tulikin mieleen, vois pelaa pari League of Legends-peliä. Ei, Roni, älä tee sitä, kello ei oo vielä 9. Hyvä minä. Mitenköhän tän videon oikein lopettais? Mun ei varmaan pitäis kysyä sitä teiltä, vaan keksii ite. Joo. Sanotaanko vaikka näin, että oikea elämä, se on hurja paikka, se on stressaava paikka, on laskui, on ihmissuhdeongelmia, on kaikenlaisia ongelmia. Mutta vaikka oikea elämä on vaikea paikka, niin sielläkin pystyy tehdä kaikkea siistiä, joten
haastakaa ittenne oikeassa elämässä, älkää liikaa kattoko somea, älkää liikaa pelatko pelejä. En mä tiedä, menkää ulos, siellä paistaa aurinko, tai sataa tai on pimeä, mut niin kuin sitä sanotaan, elämä on. Ei mulla taida mitään muuta sanottavaa tästä aiheesta olla, halusin vaan kuitenkin jakaa tämmösen mun henkilökohtaisen tarinan pelaamisesta ja miten se on vaikuttanut mun elämään. Olis todella kiva kuulla teidän ajatuksia kommenteissa, miten pelaaminen on vaikuttanut teidän elämään vai pelaatteko te ollenkaan mitään. Ja onks teillä semmonen fiilis, että te olette addiktoitunut johonkin, jos ootte niin mihin? Mun nimi on Roni Back, painakaa tykkäystä, me nähdään seuraavassa videossa, se on moi moi!